Jes, nyt on. Jes. Eli iltatassuttelut 2 siis vuorossa. Tänään asiaa leirilippukunta tilanteesta, mitä leirilippukunnassa pitäisi nyt tehdä. Sitten ilmoittautuminen alkaa meillä huomenna leirille, niin puhutaan myös siitä. Ja sitten pieniä infopalasia vähän muistakin asioista. Ja sitten lopuksi ollaan varattu teille hyvinkin aikaa kysymyksille. Kiva, kun oot mukana. Sieltä näköjään vielä tipahtelee myös ihmisiä linjoille koko ajan, niin tervetuloa tänne kuulemaan Ilves-infoa. Esittäydytään tässä ensin, ketkä meillä täällä on äänessä. Eli mun nimi on Julia. Ilveksellä toimin alaleiripäällikkönä alaleiri 2. Jes, moi vaan, mä oon Friida ja toimin toisena alaleiripäällikkönä alaleirissä numero 2. Moi, mun nimi on Riikka ja toimin alaleiripäällikkönä toisessa alaleirissä. Ja moikka, mä oon Riino ja mä oon sitten Riikan pestipari toisessa alaleirissä. Hyvä. Sitten jatketaan vaan eteenpäin. Tänään siis tämä tilaisuus on tarkoitettu Ilveksen yhteyshenkilöille ja leirilippukuntapesteissä toimiville tai sellaiseksi mahdollisesti itsensä myöhemmin pestattavaksi kokeville. Eli leirilippukuntainfoa on siis tiedossa. Tosiaan tallennus on jo päällä ja sitten voipi tämän myöhemminkin katsoa tai palata näihin dioihin. Ne tulee sinne Ilveksen nettisivuille materiaalipankkiin ja sitten myöskin tämä videotallenne. Jos sulla tulee tämän infon aikana kysyttävää, niin chatti on käytössä. Sinne voi kirjoittaa kysymyksiä ja vastataan niihin kaikkiin sitten loppupuolella. Ja myös voi sitten lopuksi ihan mikinkin kanssa kysyä sen jälkeen, kun ollaan tallennus lopetettu. Mikäs tämä Ilves-leiri sitten oikein onkaan? Hämeen partiopiirin yhteinen kesäleiri ja Evolle ollaan siis menossa ikimuistoiseen seikkailuun yhdessä. Tarkoituksena on monenikäisille partiolaisille tarjota yhteinen leirikokemus ja alle kouluikäisistä osallistujista aikuisiin on siis meidän leirille kaikki tervetulleita. Saa toki tulla myös ei vielä partiolaiset ja leiriohjelma on sitten sudenpennuista vaeltajiin tehty. Ilves on yhdessä yhdenvertainen, kokonaisuudessaan kestävä, turvallinen ja tasapainoinen ja pitää osallistujat keskiössä. Eli tämmöisiä tavoitteita on meidän yhteiselle leirille asetettu. Nyt olet onnekkaassa tilanteessa, että olet täällä infossa, koska täällä näkyy meidän alaleirien nimet. Ensimmäistä kertaa ne on tulossa piakkoin myös somessa julkiseksi, mutta alaleiri 1 on siis Havus ja alaleiri 2 on Lehdes. Meillä on Ilveksellä siis 2 alaleiriä ja molemmissa alaleireissä on 12 leirilippukuntaa. Leirilippukuntajaot on tehty ja ne on ennen joulua lähetetty teille yhteyshenkilöille sähköpostitse ja ne löytyy nyt myös tuolta Ilveksen nettisivuilta ilves26.fi/leirilippukunnat, niin jos et vielä tiedä, että kenen kanssa ootte, niin käyppä sieltä kurkkaamassa. Nyt meillä on täällä jonkin verran myös alaleirimestareita paikan päällä, eli Havuksesta. Katsotaan, onko Onni täällä. Jos on, niin Onni tai Silja, niin saa huikata. Moikat. Joo, moikka vaan kaikille. Onni Hervannahukista ja toimin alaleirimestarina tuolla Havuksessa. Jes. Havuksesta ei tainnut olla muita mestareita nyt linjoilla. Sitten Lehdes, eli kakkosalaleiri, niin siellä ainakin Anni oli linjoilla. Moikka. Mä oon Anni, mä oon alaleirimestari tuosta Lehdeksestä ja Kaukapartiossa toimin.
Sitten on Eelis myöskin. Moro, Eelis ja Lehdeksessä kans ja kotilippukunnan Tervaksen tekijät. Ja oli vielä Emmakin. Joo, moikka kaikki. Mäkin olen tuolla Lehdessä ja tosiaan Harjusiskoissa toimin tolleen kotilippukuntana. Hyvä. Sitten tämän porukan lisäksi meillä alaleiri Arjessa on mukana myös henkisen turvan tekijät. Heitä ei ole vielä kaikkia alaleireihin jaettu, mutta on tulossa myös tiiviisti sitten leiri Arjessa meidän alaleiritiimien tueksi. Ja henkisen turvan tekijät on ensisijaisesti sitten aikuisten tukena, eli tukee aikuisia leirilippukuntapesteissä toimivia ja toki muitakin, niin sitten siinä leiriarjessa pärjäämään ja auttamaan sitten nuorten ja lasten kanssa tulevien tilanteiden äärellä. Leirilippukuntakirjeessä onkin ollut jo maininta, mutta vanhempainiltamateriaalit on siis saatavilla ja hienosti osa lippukunnista ja leirilippukunnista onkin vanhempainiltoja pitänyt ja monella on varmasti pian tulossa. Mutta jos ei vielä ole suunnitteilla, niin hyvin vielä kerkeää. Suositellaan kovasti, että nyt ilmoittautumisen aikana, eli tässä tulevan kuukauden aikana, niin vanhempainilta jokaisessa lippukunnassa tai jokaisessa leirilippukunnassa pidettäisiin. Siellä on paljon infoa Ilveksestä yleisesti ja sitten vähän tämmöistä leirielämäinfoa muutenkin pidemmän partioleirin osalta. On siis hyvinkin suositeltavaa, että leirilippukunta järjestää yhteisen infon tai voi järjestää vaikka naapurilippukunnan kanssa yhteisen vanhempainillan. Ja sitten nuo diat on tosiaan nettisivuilla saatavilla siellä Ilveksen materiaalipankissa, eli sieltä kannattaa ne ladata ja mahdollisuuksien mukaan voi myös muokkailla niitä, jos tuntuu, että haluaa sinne vaikka tiivistää, tai sitten siellä on pari semmoista diaa, mihin ollaan suositeltu, että lippukunta itse lisää omat infonsa, niin ne voi sitten päivitellä sinne ennen sitä infoa. No sitten me ollaan vähän laadittu sitä, että mitä niissä leirilippukunnissa pitäisi nyt sitten tehdä. Eli nyt olisi viimeistään tosi hyvä aloittaa se leirilippukunnan muiden lippukuntien kanssa tehtävä yhteistyö ja valita ne leirilippukunnan johtajat. 3 tai 2 on meidän suositus. Kannattaa miettiä jo ennen ilmoittautumista niitä muitakin pestejä sinne leirilippukuntaan, jotta ne voidaan ilmoittautumisen yhteydessä jo ilmoittaa. Ja sitten edellisen iltatassuttelun materiaaleista löytyy ohjeistus niihin leirilippukuntapesteihin. Ja sitten on hyvä aloittaa jo leirin mainostus ja tiedottaminen sinne lippukuntaan ja leirilippukunnan jäsenille, jotta kaikki löytää paikalle. No sitten, tähän on vähän koottu niitä mainostuksen tueksi. Kaikki löytyy nettisivujen materiaalipankista. Eli siellä on PowerPoint-pohjaa, Word-pohjaa sekä myös leirin viralliset fontit. Löytyy vanhempainiltamateriaalit ja sitten kaikki julkaistut lippukuntakirjeet. Sinne tulee myös tämän viikon aikana tuommoinen mallipohja, jos lippukunta ei halua omaa versioa tehdä. Ja se koostuu sitten sisällöltään vanhempainiltamateriaaleista ja nettisivujen infoista. Nyt meillä meni taas vähän sekaisin nämä meidän PowerPointit. Muistut, että teki jotain ihmeellistä, niin mikä kalvo? Mutta yhteydenpito leirilippukuntiin. Yes. Nyt. Eli tässä oikea dia. Meidän alaleirimestarit on tässä helmi-maaliskuun aikana kaikkiin leirilippukuntiin yhteydessä. Ja jokaisen leirilippukuntajohtajan kolmikon kanssa pidetään sitten tämmöinen Teams maaliskuun aikana. Se on leirilippukunnan johtajien pestikeskustelu. Käydään myös niitä leirilippukunnan pestitilanteita läpi ja kysellään vähän yleisiä kuulumisia, että
miten siellä yhteistyö sujuu ja miten menee. Halutaan myös järjestää tämmöinen yhteinen leirilippikunnanjohtajien tapaaminen maaliskuussa 14. päivä täällä Tampereen partiotoimistolla 12:00–2:00, johon toivottavasti mahdollisimman moni johtaja sitten pääsisi paikalle. Tarvittaessa leirilippkuntiin liittyvissä kysymyksissä voi olla meihin päälliköihin yhteydessä tai sitten myöhemmin keväällä siihen omaan alaleirimestariin, joka sitten pitää Teams-iltojakin. Leirilippkunnan pestit ilmoitetaan, mutta siitä sitten lisätietoa vähän myöhemmin. No, kertauksena vielä, että kuinka kauan Ilves sitten kestää. Siellä on samat valtat ja aikuiset on pisimmän ajan ja sudenpennut, seikkailijat, tarpojat liittyy sitten mukaan tai lähtevät vähän aikaisemmin. Kaikki alle kouluikäiset osallistujat on huoltajan kanssa tervetulleita. Heidän leiripäivät sitten sijoittuu tuohon sudenpentujen leiriajankohtaan. Ja myös ne ei vielä partiolaiset ovat tervetulleita Ilvekselle. Yes. Ja tosiaan leirin osallistujien ilmoittautuminenhan alkaa huomenna ja on auki 19. helmikuuta asti. Ilmoittautuminen tapahtuu Kuksassa ja leirimaksu tosiaan pitää maksaa silloin heti ilmoittautumisen yhteydessä verkkopankkimaksuna. Ja se ilmoittautuminen on sitova välittömästi, pois lukien kesätyö, varusmiehen siviilipalvelusturvalaiset, jotka voi 15.5. mennessä sitten peruuttaa ilmoittautumisen, jos kesätyö osuu siihen leirin päälle tai varusmies tai siviilipalvelus. Kesätyöksimme on nyt listattu, että luetaan myös rippikoulu- tai protuleirin isosena toimiminen tai joku muu tämän tyyppinen kesätyö. Ja tammikuussa se on nyt ihan vastikään laajennettu koskemaan myös kesälomatakuuta, eli leiriosallistumisen voi peruuttaa silloinkin, jos on ilmoittautunut, mutta jostain syystä ei sitten työnantaja annakaan juuri siihen kohtaan lomaa, niin 15.5. mennessä. Osallistumisen voi myös peruuttaa. Mutta tästä tarvitaan aina sitten jonkunnäköinen todistus, eli ei voi vapaalla ilmoituksella peruuttaa, vaan vaatii työnantajan todistuksen asiasta. Ja sitten meillä on myös saavutettavuustakuu voimassa siihen samaan toukokuun puoliväliin asti, eli tämä koskee sellaisia henkilöitä, joilla on jotain erityisiä tarpeita leiriolosuhteissa, ja sitten jos niitä ei pystytä syystä tai toisesta täyttämään ja sen takia osallistuminen on mahdotonta, niin 15.5. asti on myös mahdollista se peruuttaa. Ja myös jos käy niin, että ei itse pääsekään, mutta olisikin joku kaveri, joka voisi sitten ottaa leiripaikan, niin se onnistuu myös 15.5. asti, mutta vain tuon saman maksuluokan sisällä. Ja muistutuksena näitä käytiin jo edellisissä iltatassutteluissa, mutta ikäkauden valinnan ohje on se, että jokainen ilmoittautuu siihen ikäkauteen, jota suorittaa nyt keväällä, eli mitä tällä hetkellä on suorittamassa, minkä ikäkauden ohjelmaa, niin siihen osallistutaan. Ja tämä siis tietenkin sen takia, että me halutaan varmistaa, että kaikilla on sellainen mukava leirikokemus ja tehdään sellaisia asioita, johon on valmiudet. Ja tätä koetetaan varmistaa sillä, että jokainen osallistuja on jo vastaavaa ikäkautta käynyt läpi omassa lippukunnassa. Ja me käydään läpi lippukunnittain ilmoittautumisen päätyttyä ja ollaan tarvittaessa sitten yhteydessä siitä, jos siellä on jotain sellaista, mikä kummastuttaa. Ja sisupartiolaisten osalta he ilmoittautuvat myös siihen ikäkauteen, mitä ovat suorittaneet, eli ei kannata näitä ikiä sitten heidän kohdallaan niin tarkasti tarkastella. Ja tässä on summeeraus ikäkauden valintaan, eli siinä on ohjeet ihan syntymävuosittain, plus siinä on kerrottu jokaisen leiriajankohdat, eli nythän meillä tosiaan aloitetaan leiri vähän eri päivinä ja lopetetaan vähän eri päivinä, niin tästä voi sitten käydä muistia virkistämässä, että
mikä koskee omaa ikäkautta. Poikkeus on se, että näihin vuosilukuihin on tämä Samoaja vai vaeltajavaihe, eli kaikki 18 vuotta täyttäneet osallistuu lähtökohtaisesti vaeltajana ja tekee täyttä pestiä siinä. Sitten ilmoittautumisen yhteydessä voi hakea stipendiä, ja ne haetaan tosiaan Kuksassa. Ja kannattaa tästä muistuttaa lippukuntalaisia, että jos heillä on tarvetta stipendille, niin sitä pitää hakea sit siinä ilmoittautumisen yhteydessä, myöhemmin ei enää pysty. Ja voi hakea 7-25-vuotiaat voi hakea koko leirimaksua tai puolikasta leirimaksua, ja alle 7-vuotiaille ei voi hakea stipendiä, eli heillä sitten perhepartioikäisiltä, alle kouluikäisiltä pyydetään koko leirimaksu. Stipendipäätökseen tulee vaikuttaa kotitalouden henkilöiden määrä, tulot, fyysiset vammat, sairaudet, taloudellinen tilanne ja mahdolliset muut syyt voivat sitten vaikuttaa siihen. Ja tästä tulee ilmoitus jossain vaiheessa, kun nämä on käsitelty, nämä stipendihakemukset, ja sen jälkeen on vielä 2 viikkoa aikaa sitten perua leiriosallistuminen, jos ei ole stipendiä saanut syystä tai toisesta. Sitten lippukunnilla on tietenkin mahdollisuus tukea omia lippukuntalaisiaan, ja siinä saa käyttää niin paljon tietenkin omaa mielikuvitusta kuin pystyy, mutta perinteisesti usein on esimerkiksi maksettu kuljetukset tai katettu vaikka ruokakuluja sillä matkalla. Sitten toki hankitaan leirillä tarvittavaa kalustoa, materiaalia yhteiseen käyttöön. Voi esimerkiksi tietenkin myös kartuttaa lippukunnan retkeilyvarastoa ja tarjota niitä sitten leiriläisten käyttöön. Tai sitten ihan suoraa taloudellista tukea, mutta muistakaa, että se jokainen lähtijä pitää saada samansuuruinen rahallinen tuki. Tai sitten voidaan perustaa tämmöinen oma stipendikassa. Ja näitä voi toki yhdistellä sen mukaan, mitä itse lippukunta katsoo parhaaksi. Tosiaan niin stipendejä voi tarjota erityistä tukea tarvitseville myös lippukunnan kautta, jos haluaa sen varmistaa, että omat lippukuntalaiset saavat sen riippumatta siitä, mihin sitten leirin stipendipäätös, mikä se onkaan. Muistutuksena leirimaksut, eli pitkä leiri maksaa 270 €, ja tämä koskee siis kaikkia yli tämän 3 vuorokauden sudenpentuleirin olevia. Lyhyt leiri 3 vuorokautta on 160 €, ja se koskee tosiaan niin kuin sitä sudenpentujen lyhyttä leiriä. Päiväleirille voi osallistua, mutta jolloin vuorokausihinta on 60 €, ja tämä on tarjolla vain yli 18-vuotiaille. Ja sitten jos on tällainen ei vielä partiolainen, partioon tutustuja, niin lisämaksu on 50 € sen leirimaksun päälle. Alle 3-vuotiaista ei leirimaksua mene, 3-4-vuotiaista 40% ja 5-7-vuotiaista 60%. Eli nämä alle kouluikäisten maksut on sit porrastettu tällaisella prosentilla. Ja tämä leirin kulujakauma, eli mihin nämä rahat sitten menee, leirimaksu voi tuntua tietenkin korkealta, mutta se mihin se leirimaksu menee, niin muonitus on selkeästi suurin, vie 78 € menee tuonne muonitukseen. Sitten siellä on tekniikkaa, yhteisiä kustannuksia, palvelua, ohjelmaa. Ja tällainen riskivara on myös siellä muutaman prosentin kokoinen siltä varalta, että jotakin yllättävää tapahtuu, ja tosiaan stipendeihin ohjataan 9% ja niistä niin kuin koko leirin kuluista, ja se tarkoittaa sitä, että stipendeihin ohjattavat varat tulee pääasiassa muualta kuin täältä osallistujamaksuista, eli sitä kerätään ulkopuolisilta lahjoittajilta ja
sitä kautta ei olla nostettu stipendien takia, muiden leirimaksut eivät nouse. Sitten ole hyvä, Friida. Yes, kiitoksia. Eli sitten meidän perhepalveluista, jotka on tosiaan näille alle kouluikäisille suunnattu, ja meillä tätä perhekylätaimia ja perhepalveluita luotsaa meidän perhepalvelu vastaavat Leena ja Emma. Voitte vaikka moikata sieltä linjoilta, jos olette paikalla. Moikka! Eli Arjanteen Leena ja lippukunta on Tampereen Lokit ja toimin tosiaan toisena perhepalveluvastaavana. Ja täällä on Emma, moi. Ja lippukunta myös Tampereen Lokit ja toinen perhepalveluvastaava. Jes, kiva. Eli meidän leirille on myös tervetulleita, vaikka partiolaiset eli alle kouluikäiset osallistujat ei varsinaista kohderyhmää ole, mutta he pystyvät sitten soveltuvin osin osallistumaan esimerkiksi tähän sudenpentuohjelmaan. Ja lähtökohtaisesti kannustetaan siis partioperheitä majoittumaan oman lippukunnan kanssa sinne leirilippukuntaan, mutta tarjolla on tosiaan myös tämä meidän perhekylätaimi, jossa on sitten tällaisia pieniä fasiliteetteja tukemaan tätä pienten leiriarkea. Ja tosiaan leirillä voi toimia joko 100%:sena huoltajana pestissä tai sitten esimerkiksi 50%:sena huoltajana, eli jos on vaikka 2 aikuista samassa partioperheessä, niin sitten he voivat tehdä molemmat 50%:sen huoltajapestin ja sitten 50% muuta pestiä. Jes, sitten voidaan mennä seuraavaan. Eli meillä on perhekylän lisäksi tekijäkylä Juurikko, jonne voi sitten majoittua perustelluista syistä tekijät, joilla ei ole ehkä sellaista luonnollista lippukuntaa, jonka kanssa lähtee majoittumaan sinne leirilippukuntaan, tai sitten vaihtoehtoisesti sellaista pestiä tekevät, jotka kaipaa lepoa sen leirin hiljaisuusaikojen ulkopuolella, ehkä vähän sellaista rauhallisempaa ympäristöä siitä leirilippukunnan arjesta. Ja mainittakoon siis vielä, että tekijäkylä ei sijaitse mitenkään erityisen hiljaisella alueella, vaan sellaisella keskeisellä paikalla leirialuetta, josta on sitten hyvät yhteydet kaikkiin pesteihin. Ja ilmoittautumisen yhteydessä tekijäkylän majoituspaikaksi valinneet myös sitten perustelee siihen sen tekijäkylässä nukkumisen tarpeen. No sitten raksa- ja purkuleiristä sen verran, että tehdään tässä tosiaan yhteistyötä ton kaikuleirin kanssa ja on ensin tällainen yhteinen rakennusviikonloppu molemmille leireille heinäkuun ekana viikonloppuna ja sitten rakentelu jatkuu tuolloin 6.–9.7. Ja sitten Ilveksen varsinainen oma rakennusleiri, eli tämmöinen niin sanottu väliraksa, on tuolloin 19.–22.7. Ja molemmilla leireillä on sitten yhteinen purkuleiri 1.–3.8. Ja sinne pääsee kaikki yli 15-vuotiaat, vaikka ei varsinaiselle leirille olisi tulossa. Ja kannattaa lähteä mukaan vaikka osa-ajaksi, että sieltä löytyy kyllä kaikille varmasti jotain tekemistä omista taitotasoista riippumatta. Sitten leirin säännöt. Eli leirin säännöt on julkaistu ja ne löytyy tuolta Ilveksen nettisivuilta tuon linkin takaa. Ja nämä säännöt on sellaiset, jotka koskee ihan jokaista osallistujaa ihan aikuisiin asti. Ja näiden sääntöjen tarkoituksena on niin kuin taata jokaiselle osallistujalle turvallinen, sujuva ja mukava leirikokemus. Ja näiden sääntöjen lisäksi noudatetaan SP:n turvallisuusohjeita, turvallisesti yhdessä ohjeistusta ja mukavasti yhdessä opasta. Ja säännöissä on sitten vielä erikseen näistä turvallisemman tilan periaatteiden noudattamisesta. Ja näihin on hyvä huoltajan kanssa tutustua ennen ja ihan itsekin. Ja näihin sitoudutaan ilmoittautumisen yhteydessä. No sitten
sääntöjen ja ehkä enemmänkin niin kuin osallistujien tueksi on mietitty tällaiset leirivalmiudet, jotka nostaa esiin tällaisia leiriarjessa huomioitavia olosuhteita, esimerkiksi se ihmismäärä, pöly, melu, ollaan ulkona ja että on ohjelmaa päiväaikataulun mukaisesti. Ja näissä on sitten sellainen, että mitä ehkä on hyvä miettiä oman henkisen ja fyysisen jaksamisen takaamiseksi leirillä. Ja nämä tosiaan täydentää meidän leirin sääntöjä ja näihin kannattaa myös tutustua ennen leirille ilmoittautumista. Ja näistä leirivalmiuksista, jos tulee kysymyksiä tai joku mietityttää, niin kannattaa olla matalalla kynnyksellä esimerkiksi meidän moninaisuuspäällikköihin. Olikohan täällä Kirsi paikalla ainakin? Haluatko Kirsi esittäytyä? Joo, olen paikalla. Nyt tuli kamera päälle. Eli moi, Miettisen Kirsi ja toinen moninaisuuspäälliköistä. Jes, kiva. Eli kannattaa matalalla kynnyksellä olla yhteydessä, jos näistä esimerkiksi herää kysyttävää. Ja nämä leirin säännöt ja leirivalmiudet löytyy sieltä vanhempainilta materiaaleista, niin ne kannattaa käydä läpi myös siellä vanhempainillassa. Ja mikäli niistä herää siellä kysyttävää, niin ne kysymykset voi, jos et tuntuu, että et osaa itse vastata, niin voi laittaa tuonne moninaisuus@ilves26.fi tai sitten ihan yleiseen postiin info@ilves26.fi. Yes, ja sitten turvallisesti yhdessä koulutus, mistä olikin mainintaa jo ja varmasti aikaisemminkin puhetta. Eli tämä koulutus on oltava ihan kaikilla yli 15-vuotiailla voimassa leirille tullessa. Ja tästä on nyt julkaistu uusi koulutus Partiomoodlessa lokakuussa viime vuonna. Ja kannattaa tehdä se uusi nyt lähtökohtaisesti, niin se on sitten voimassa. Ja turvallisesti yhdessä on siis vain 5 vuotta voimassa, eli jos ei ole ihan niin kuin tässä tovi sitten suoritettu, niin kannattaa kerrata asiat ja tehdä tuo uusi kurssi, että on kuulemma oikeasti hyvä koulutus, niin suosittelen sitä kaikille. Ja nämä myös siis tarkistetaan leiriorganisaation toimesta. Ja sitten voi hypätä mukaan seikkailuun, eli kannattaa seurata Ilveksen kaikkia kanavia. Instagramissa löytyy HP Ilves, Facebookissa Ilves26, Hämeen partiopiirin leiri ja sitten noi meidän nettisivut ja siellä löytyy tollainen UKK, eli usein kysytyt kysymykset, jota päivitetään kovin ahkerasti. Ja jos ei muuta, niin sitten voi tonne infosähköpostiin laittaa kysymyksiä. Yes. Ja sitten tässä oli tämä meidän paketti. Tuolta UKK:sta tosiaan löytyy, mutta voidaan vastailla tässä nyt sitten. Ainakin chatissa on muutamia kysymyksiä, niin aloitetaanko vaikkapa sieltä ja voi pyytää kysymyksen, nostakaa reilusti kättä pystyyn, jos on kysymyksiä, joita haluatte esittää. Eli ensimmäinen kysymys tai ensimmäinen huomio oli, että Jamboreen ennakkotapaaminen on myös 14.3. Hyvä tietää. Sitten miten leirin maksu, jos lipukunta tukee osallistumista siinä tilanteessa, ettei saa stipendiä, niin